Moi kaikki ja tervetuloa meidän, tai mun ja Batteripatterin Pokemon Go-video. Joo, mekin tehdään tästä video, kaikki tekee tästä video. No mutta joo, meillä on siis vain yksi kamera, mun kännykkä, se on tässä näin. Ja mä en siis pysty kuvaamaan minua itseäni, kun mä nappaan Pokemoneja, koska mun pitää kuvata silloin sitä peliä, niin tää hienosti vaihtelee tää videosin väliin, mutta me lähdetään menoon. Ja täällä on Lappi City ongelmat, kun mä asutan täällä pikkukaupungissa, ei kaupungissa, kylässä, Lapissa. Täällä on 2 Pokegymiä ja yhtään 10 Pokestoppia, niin täältä ei löydy koskaan Pokemoneja. Niin katsotaan, löydetäänkö me jotain. Odotas, eikö se on 5 Pokestoppia? Ei 10. Joo, 5. Se on 5 kappaleita. 5, jee! Mä oon tapannut tämmöseen pinsiriin. Tai aio, katsotta iskui. Oh, paskaa! Mut tämä on pelottavin. Kaikki saa tästä painajaisia. Kato sen mulkosilmi. Pokestoppiin, joka on Lapin jokipub... baari. Täällä on Pikachu! Aha, kato pitkä otto. Käsikarppi. Aha. Tää onkin tämmönen kaveri, kuka ei halua mennä munaa. Siis palloa. Kuppala silloin TPS. Vaan 150. No mitä, ei se jalo. 150, jos rupee tappelemaan vastaan. Ota sit Marja. Ei vieläkään. Tuliks sun pitkä otto eka? Mut sit että se oli 81. Tää ei millään sitä halua. Seuraavaks mä käytän sun sit kreatuoli, jos et sä nyt tuu. Se järkevää sitten. No niin, se tuli. Katsotaan kuin hyvä rattata sulle tulee 91 rattatasta. Mikä toi oli toi jyrsiä heppu? Crack. Nyt tulee tosi mahtavaa. Varmaan joku 200. Tosi hienoa. Katsotaan. Se jää siinä ylös. Pois tieltä. 247. Okei, okay, se oli 200. Oi, se on nyt kovin paha. Sen aika, on sen aika huono. Hieno tää Pokestop. No niin, nyt mulla tuli 2 tommosta Marjaa ja 2 normaali Pokepalloa. Onks sulla noin raspberryt jo auki? Ei ole, ei. Yeah. God damn it. Hei Rattata. Ja se on suoraan sun takana, sä tosa, jee. Sinänsä se oli niin tyhmä, kun mä olin niinku lapparissa ja sieltä tuli hyvin Pokemoni pelkästään olemassa. Kato, Pokemonit tykkää pizzasta ja kebabista. No sitä varten ne tulee siis sulla kebab-pizzerias koko ajan. Intens munan tökkiminen. Tosi tökkimistä on. Postilappi. 3 pokepalloa, ei muuta. Ja sitten matka jatkuu Viidlekolmioon, eli tuonne. Tuottaja Viidle, ja sitten sit tuolta, mennäänkö tuolta yli taas tuolta. Ja tonne koululle taas. Tässä on meidän peruspaikka, missä... No niin, Raunseehan se siellä. Mä en edes kattonut mikä mun oli, mä vaan heitin sitä pokepalloa turpaa. 45, oi vau. Wow. Mikä sut tuli? EV-vitoin. Tuliks sulle EV? Yes. 136, ei paha puhe EV muuten. Mun on 220 mun EV, mikä mulla? Come on, miksei se mun EV hyppää tuolta puiskaasta? EV! 197. 197, hei! Sä oot sun naama! Come on! Se tuli ulos sieltä. Ja nyt se on sun pyörällä. Noin. Tonne me ei voida mennä, kun siellä on teatteri. Mennään tosta nyt sit suoraan vaan. Mennään sinne koululle. Okei. Okay. To the school! Lapin ala-astette Ultimate Drone-Seeland. Tässä on aina droneseita, mutta eipä se ole nyt. Sepöin Pokemon noticed! It's Nemi!
Kuda cats them all? Noi. Siinä on Lapin kotiseutumuseo. Ja se antoi superpotin veviven ja pokepalloon. Sitten mennään käymään kirkkotabulilla. Vai mikä toi oli? Kellotorni. Sieltä tuli hyvä pokeball, great pokeball. Se on niin tyhmää kyllä, kun joka ikinen kirkko on just sali. Eurajoel, Euras, Raumala, Poris. Kalapis, niin! Ne kaikki kirkot on saleja. Mikä järki siinä on? Viiden kilsan muna. Henta cool, sieltä se hentai monster tuli. Minkä tuo verinen? Näytä taas. 39. Vau! Paskan marjat, tule sieltä. Jee, level up. Come on, toi ihme taika, missä se lentää sivulta toi pallo. Miks se lentää noin? Kiitos, se oli täys headshot. Pökerry. Nyt mulla on yksi suuremodule. Mä tungen Tirpan palloon. Tirpan palloon. Thank you. Mä haluin tästä sen Kingleriin. Samat sanat. Niin toi on sillä se... Se rapu. Rabus päivitetty versio. Hitto, missä on Kingler? Se on varmaan tuolla meillä patolamme lähellä. Sinne! Toi on niin hienoa, että tätä kääntää näin, niin toi tie menee ton veden alla. Mut... Come on, tules nytten. Näkyykö siellä laituri Kingleri? Jee, se Magikarp on siinä kohdassa. Vau. Wow. Hyvä napat pyörältä. Intense Magikarp fight. Nice. Paskarppi. Paskarppi. Ei tullu mitään. Ei tullu. Vai mitä, tuleeks sulle jotain? Ei. Niin ei tullu mitään täällä. Täällä on kiva, jee. Yeah. Mennään sinne Raumalle joskus. Joskus pitää mennä Raumalle, että saada jotain. Sillehän mä näen mun muutkin levelit olen saanut.